Mä nappaan sitä näin. Isi. Videokuva. Otit? Mun pikkulapsi. Niin. Niin mäkin. Sä oot ihan pikku. Ei kun äiti kuvaa video. Äiti kuvaa video. Äiti kuvaa video, ei se minä sulle. sulle tee mitään. Sitten kun tulee kato hirviö, niin isinä. Miten se isiä? Ne Ei täällä näy, kun tää on niin pimeä. Isi, mun pikkulapsi. On äitin Kuvaa sylissä. video. Tää on vaan hassuttelua. No niin. Kato, sieltä tulee meidän ruoka. No niin. Kato. Oot siinä äitin kainalossa, miksi sä pelkäät? Siksi kun isi. Minä suojelen sinua kaikelta, mitä ikinä keksitkin pelätä. Ei ole sellaista pimeää, jota minun rentokäteni ei Tämä on itse asiassa torjuisi. just semmonen ekstreme ilta, mihin tää on tarkoitettu. Tää keitin ja tää ruoka. Isi, No. saako olla sulle toiset tuikit Saat, ehdottomasti saat. Tuikit tähtöinen, liitän sua katseen, koke auoista tuo. Katsot alas maailmaa, tuikit tähtöinen, iltaisin sua katselen. Tilanne vaatii soijaa. No. Tossa näytille veitsi. Oh. Hyökkää. Äiti, No. Mä minä laitan sen vaan tähän näin. Ei tarvitse pelätä. olen pelkkä.